Kun puhutaan digitaalisen nuorisotyön tilastoista, on puhuttava siitä, mitä on digitaalinen nuorisotyö. Hei, tämä on Bin. Digitaalinen nuorisotyö tarkoittaa digitaalisen median ja teknologian hyödyntämistä tai käsittelemistä nuorisotyössä. Digitaalinen nuorisotyö voi olla esimerkiksi nuorten osallisuuden edistämistä, kulttuurista toimintaa tai tieto- ja neuvontapalveluja. Digitaalinen nuorisotyö voi auttaa nuoria kehittämään omaa ajatteluaan ja valmiuksiaan digitaalisessa maailmassa. Monelle tulee ehkä sit digitaalisuudesta mieleen vaan esimerkiksi verkkonuorisotyö, mutta itse näen sen niin, että kaikki mitä tehdään ikään kuin sen digitaalisuuden ympärillä, niin on digitaalista nuorisotyötä. Et on se sitten lanit, on se sitten joku pelikerho, on se sitten joku nuorten kurssitus tai koulutus, missä tehdään vaikka itsestä joku PowerPoint-esitys, niin me tehdään digitaalista nuorisotyötä. Uuraisten 4H ei siis tee varsinaisesti verkossa mitään. Paitsi on yhteydessä nuoriin WhatsAppissa ja Discordissa, silti he kokevat tekemänsä digitaalista nuorisotyötä. Laukassa taas tilastojen mukaan digiä ei ole tehty museampaan vuoteen. No se on aina mitä se laskee siihen digitaalisuuteen, jos aina tietokoneella tekeminen on esimerkiksi digitaalisuutta. Onko? On, niin. Niin kyllähän sitä on ollut täällä niin kuin paljon pitempään. Itse on tullut tänne 2011 ja silloin jo oli. Käsitys on kyllä muuttunut siitä sitten, mitä on sentä pännyt, mutta sen voin vahvistaa, että se tilasto ei pidä paikkaansa. Ja se on minun syytä. Jos ei tehdä verkossa, niin osa vastaajista on saattanut olla kriittisiä itselleen, että mikä on sitä digitaalista nuorisotyötä. Musta tuntuu, että kun puhutaan digitaalista nuorisotyöstä, niin se aika usein se mielletään, että sen pitää olla just jotain tämmöistä, että nimenomaan tehdään digitaalisesti, digitaalisessa ympäristössä nuorisotyötä ja kohdataan nuoria. Ja sitä tämmöisiä niin kuin arkisia työkaluja, mitä nykypäivänä ylipäätään kaikkialla on, koko ajan on. Niin ehkä sitä ei niin kuin ymmärretä digitaaliseksi nuorisotyöksi. Toisen Keski-Suomen kunnan Äänekosken tilastoissa on myös vaihtelua digitarjonnassa. Se voi olla, että se on alkanut se 2018 se tilastointi, että mitä on digitaalinen nuorisotyö, ja silloin se on käsitetty sillä, että me viestitään nuorten kanssa verkossa sen verran, että me kerrotaan heille meidän aukioloajat ynnä muuta, joka riittäisi meidän mielestä sitten siihen. Mutta tosiaan esimerkiksi Discord-verkkonuorisotyö alkoi meillä vasta sitten koronan myötä. On siis suuri merkitys sillä, kuka vastaa tilastokyselyihin. Ja miten hän ymmärtää digitaalisen nuorisotyön? Sen takia onkin tärkeää, että päättäjien pitää saada tietää, paljonko meillä käy nuoria, mutta meidän pitää pystyä tätä työn laatua ja sitä vaikuttavuutta kertomaan, sitten sanallistamaan niitä tilastoja.